Niin joo, jos niitä kyyhkysiä meinaa saajakin, niin niitä pitää välillä vähän niin ruokkiakin. Eli kuukautta ennen suunnilleen niin pitäisi ruveta ruokkihin ja kauraa, hernettä ja suolaa. Siitä ne tykkää. Eli tämmönen pompsi, niin tänne on laitettu kauraa, hernettä ja suolaa ja sitten vettä on laitettu vielä ja annettu turvota niitten, niin ne on ne kaikista maukkaimpia ja silloin niitä pitäisi sitten kun aloituspäivä on, niin pitäisi olla kyyhkystä ilmassa. Sitten vaan odotellaan. Hei, nyt tulee. Kaikista tärkeintähän tässä on tässä metsästyksessä, että kerätään nämä hylsyt pois, että pidetään metsänomistajat tyytyväisenä ja sitten luonto puhtaa. 95 kyyhkyä pätkähti Tampereeseen, että palvaukseen laitetaan kaikki, niin saa sitten joulunakin syödä.